alkanut kuunnella täällä rauhassa musiikkia täällä hautausmaalla ja hengittää. Vaikka joskus tuntuu, en mä sekoon, vielä kannan osa ihmisistä niinku juoksee myös karkuun mua sen takia, että mähän teen itsestäni niinku pienemmän joillekin silleen, että mä en katso niin paljon silmiin tai mä en puhu niin voimakkaasti. Ihmiset pelkää mua, koska mä oon niin intensiivinen. Iholla alkaa 3. huhtikuuta Avalla.